No niin, Jyrki tässä morjesta. Viime videolla käytiin läpi 49 Buickin rivikasin alakerta ja tällä videolla nyt keskitytään sylinterikanteen. Tämä tässä. Eli tämä on 49 Buickin suoran 8K:n sylinterikansi. Tämä ei alun perin kuulunut siihen kauppaan, koska mähän sain sen Saranpäijäniltä ilmaiseksi sen alakerran, ja sitten mä joudun vähän maanittelemaan, että mitä mä saisin vielä tämän kannen hankittua. Tämä ei ole seissyt vesisateessa. Mutta sitten tehtiin tämmöinen vaihtokauppa, että mä sain tämän sylinterikannen, ja sitten Jani sai vaihdossa tämmöisen rosteri-imusarjan, joka mä olin tehnyt kahdelle kaksikulkuiselle Strombergin kaasuttimelle. Ja sitten tietysti ryhdyin tämän kansiprojektin kimppuun. Tästäkin oli 10 vuotta aikaa. Tämä oli varmaan joskus 2012 viimeksi aktiivinen. Ja tätä muokattiin niin, että tässä alun perin tässä on tämmöinen tulip-mallinen, eli tulppaanin-mallinen tai trumpetin-mallinen imuventtiili. Ja pakoventtiili on vähän tämmöinen perinteisempi. Ja nämä on 3/8 varrella, eli 9,5 mm paksulla varrella, aika painavat venttiilit. Ja sitten tässä on ihan tämmöiset perinteiset tuplajouset, eli on venttiilijousi. Ja sitten on, ja tämä on ihme kyllä progressiivinen. Eli täällä on alhaalla tiheämmässä näitä kierroksia kuin ylempänä. Ja sitten on sisällä vaivennusjousi. Ihan perinteinen setti. Mutta nämä on ihan todella löysät nämä jouset. Nämä voi melkein vaihtaa irrottaa venttiilijouset, niin voi melkein käsin painaa nämä kasaan ja irrottaa lukot. Nämä on niin löysät. Mutta eihän nämä moottorit kierrä kuin 3500–3800 maksimissaan. No mä halusin tietysti isommat venttiilit tähän. Ja tässä onkin nyt sitten Ferrean venttiilit. Nämä on ihan katalogista katsottu suunnilleen piirtein saman pituiset kuin nämä Buickin omat. Siinä on imuventtiili. Siinä näkyy kokoero. Pakoventtiili, kokoero. Mä katsoin nämä ihan Ferrean katalogista sopivat venttiilit. Mä en muista yhtään mihin nämä on alun perin. Imuventtiili on itse asiassa 1,9 tuumainen pakoventtiili. En muista mistä vehkästä tämä on. Ja muistan vaan, että Ferrean edustaja oli hyvin huolestunut, että onko tämä nyt sitten ihan optimaalinen imuventtiiliksi tämä venttiililautasen tämä taustan kulma. Mutta kyllä se niin kuin tähän verrattuna on aivan varmasti 100 kertaa optimaalisempi. Pakoventtiili on itse asiassa pienennetty 1,6 tuumaisesta. Tämä on nyt 1,52 tuumaa. Eli mun täytyy vähän tsekata, mitkä ne on. Eli alun perin Buickin alkuperäinen imuventtiili on 1,77 tuumaa, eli 45 milliä. Buickin alkuperäinen pakoventtiili on 1,45 tuumaa, eli 36,8 milliä. Nyt nämä uudet venttiilit, eikä tähän tän isompi oikein saakkaan, niin imu on 1,9 tuumaa, eli 48,3 milliä. Ja pakoventtiili on 1,52 tuumaa, eli 36,6 milliä. Ja nämä on ohuella 5,16 varrella, eli noin 8 millin varrella. Ja sitä varten tähän kanteen sitten mä hankin semmoiset ylikoko, siis paksulla seinämällä olevat K-linerit, eli pronssiset. Mahtaako näkyä täällä? En tiedä. Mutta siis semmoiset ylipaksut K-linerit, pronssiohjuriholkit, joilla sitten saatiin pienennettyä toi ohjuri tälle 5,16 varrelle sopivaksi. Sitten tietenkin mä hankin tämmöiset Compcampsin Beehive-jouset. Beehive tarkoittaa tämmöistä mehiläispesän mallista. Se tarkoittaa, että tämä ohenee tämä venttiilijousi tänne
jousilautaseen päin, ja siinä on se idea, että tällä ei ole semmoista yhtä tiettyä värähtelytaajuutta, niin kuin on tämmöisellä lineaarisella jousella, jolloin samalla jousipainilla saadaan se moottori kiertämään tyypillisesti 500 kierrosta korkeammalle ennen kuin se venttiilikoneisto sitten sekoaa. Plus sitten tietenkin tämä Pidatin lautanen tai retaineri, miksi sitä haluaa kutsua, on huomattavasti pienempi kuin tuo alkuperäinen, jolloin se on kevyempi. Siinäkin mielessä parempi, eli liikkuvat massat on silloin pienemmät. Ja toki liikkuvat massat on pienemmät, kun meillä on ohuempi varasi venttiilissä. Eli ei tarvita kovin jäykkiä jousia. No sitten mä itse asiassa vein tämän kannen tolle, kun mulla oli venttiilit hankittu ja niin poispäin. Mä vein tonne Nordic Porting Servicen Pirkoselle tämän portattavaksi. Ja hän sitten porttasi tätä sen, mitä tästä niin kuin helposti sai. Ja tässä on itse asiassa, mulla on virtausnumerot vakiona ja sitten porttauksen jälkeen. Vakioventtiilillä itse asiassa nosto rajoittuu 0,4 tuumaan, koska silloin toi retaineri pohjaa ohjuriin. Nässähän ei ole mitään ohjurin kumia alun perin, ei imu- eikä pakopuolella. Siis Puikki ei käyttänyt minkäännäköisiä ohjurin kumeja venttiilin varsissa. Ja tosissaan 0,4 tuuman kohdalla tämä pohjaa, eli sen suuremmilla nostoilla ei tiedetä, mitä ne virtaukset on, mutta vakiokannassa siis 0,4 tuuman nostolla imuvirtaus on 134,4 CFM ja pakopuolella 95,7 CFM. Ja imuvirtauksen mukaan laskettu teoreettinen teho olisi silloin maksimiteho 276 hevosvoimaa vakiokannella. Siis olettaa, että kaikki muu olisi optimoitu. Mutta eihän nämä taisi olla vuonna 1952, silloin oli korkein puristussuhde nelikurkkunen kaasutin. Se oli viimeinen vuosi tätä 320 kuutiotuumasta, niin silloin se taisi olla 170 hevosvoimaa, mitä siitä moottorista tuli. 49 vuosimallista en muista, 46 se on 144 hevosvoimaa. Ja mullahan on ollut tavoitteena tuplata ne vakiohevosvoimat, eli päästä sinne noin 300 hevosvoimaa. Sitten tosissaan noilla Ferrean venttiileillä ja porttauksella imuvirtaus nousi sillä tavalla, että 0,6 tuuman nostolla se on 165 CFM ja pako on 133 CFM. Ja näistä sitten imuvirtauksesta laskettuna se teoreettinen teho tai potentiaalinen teho olisi 338 hevosvoimaa. Eli siihen tämän kannen teoriassa pitäisi riittää se virtaus. Näin. No sitten tässä Puikin kannessa on tämmöinen kummallisuus, että sama kuin oli Morris Minissä aikoinaan. Eli täällä on siamilaiset imukanavat. Eli tässä jos mä laitan valoa tänne, tässä on yksi imukanava. Noin. Niin sieltä paistaa päivä 2 imuventtiilestä. Täällä on vierekkäisissä. Tämä imukanava jakautuu 2 vierekkäiseen sylinteriin. Eli tässä on vain 4 imukanavaa. Ja tietenkin nyt kun muutetaan tämä ruiskuksi vielä, niin kuin mulla oli tuossa, niin se on hyvin haasteellinen, koska se pitää etsiä 2 lambda-anturilla vierekkäisissä pakosarjoissa. Pitää etsiä se kohta, missä saadaan mahdollisimman tasainen seos jakautumaan, koska täällä on nämä vierekkäiset sylinterit, mitkä imee samasta imukanavasta, ne on 180 astetta, 180 asteen päässä toisistaan. Ja silloin siellä on imuventtiilit yhtä aikaa auki jonkun aikaa, jolloin toinen
sylinteri varastaa toiselta. Ja silloin se, kun on polttoainesuihkutus, se on hyvin tärkeää etsiä se oikea ajankohta, milloin siellä suihkutetaan. Pitää olla isot suuttimet ja katsoa mielellään justiin moottoridynossa etsiä se kohta, milloin siellä on tasaiset seokset. Eli se ruiskutuksen ajankohta pitää hakea kohdalleen. Ja niin tuossa tehtiinkin silloin sporttiauton dynossa 2011 tai 2012, en muista kumpi. Joo, mutta hyvin haasteellinen. Ja se on myöskin, täällä on todella tiukka se mutka, se on melkein kuin T-haara. Minissähän se on enemmän Y-haara. Tässä se on T-haara, mihin tämä imukanava törmää. Ja sitä shortsidea, siinä on hyvin vähän tilaa pyöristää sitä, loiventaa sitä tiukkaa mutkaa ennen kuin tullaan vesitilaan. Mä tiedän, että Amerikassa on virittäjiä, jotka on muotoillut ne kanavat semmoiseksi kuin haluaa ja sen jälkeen täyttänyt, kovajuottanut messingillä ne sitten umpeen sieltä, mistä on menty vesitilaan. Mutta mä en halua lähteä niin radikaalille linjalle. Näissä kanavissa itsessään ei ole kauheasti tarvetta, varsinkaan imukanavissa suurentaa. Nämä on vakiona jo sillä tavalla, että se virtausnopeus on niin pieni, että tätä kanavaa suurentamalla ei saavuteta mitään. Eli se, missä saavutetaan, niin se on sitten täällä kanavissa. Siis tässä maljassa, eli välittömästi tuossa venttiilin alapuolella. Et sieltä kannattaa kairata, jos haluaa jotain kairata. Muuten ei ole kauheasti mitään saavutettavissa. Pakopuolella olisi kiva nostaa tätä ylöspäin tätä ulostuloa, mutta siinä on se, että siinä on vesitila hyvin lähellä. Eli en suosittele. No sitten. Silloin mä olin tämän Gary Duttweilerin kanssa puhelimessa ja hän kertoi, että näistä pystyy hyvin nostaa puristussuhdetta. 46 on 6,6 yhteen puristussuhde. Tässä 4,9 se on vähän enemmän. Ei merkittävästi, mutta vähän enemmän. Ja Duttweiler kertoo, että näistä pystyy ottaa tästä dekistä aika paljonkin pois. Näissä on paksu dekki. Ja niin paljon, että päästään tänne syytystulpan kyhmyyn asti. Siihen asti pystyy hyvin höylätä pois. Ja mä sitten vein tämän koneistajalle. Sen jälkeen, kun oli tehty kaikki nämä portaukset ja muut muutokset. Ja hän sitten soitti, että no niin, nyt on otettu 4 milliä, että työ on valmis. Et istuppa alas, että tässä on tullut pikkuinen hikka. Ja sitten hän kertoi, että tämä kansi on muuten halki. Ja niinhän se on, moni, jotka on näitä virittänyt, niin tietää, että täällä missä on aina, tämä on muuten painava kansi, tämä painaa yli 50 kiloa, vaikka tästä on höylätty pois 4 milliä. Aina kun on 2 pakokanavaa vierekkäin, niin tässä välissä tulee suuret jännitykset, kuumia pisteitä, ja se kansi on yleensä täältä pakokanavien välistä halki. Eli tosta tai tosta. Ja nyt tämä kansi oli halki itse asiassa täältä. Tosta välistä. Itse asiassa täällä on muuallakin alkavia halkeamia. Mä oon porannut tänne pienet reijät, joilla mä päätän ne halkeamat. Mutta tässä se halkeama meni vesitilasta palotilaan. Se on ihan no. No sitten alkoi metsästäminen, että kukas tämmöisiä sitten hitsaa. Ja sitten perimätieto kertoo, että tuossa Helsingissä Tattarisuolla on ollut semmoinen kuin Kari Korvenkari, pitkän linjan kansihitsari, joka on paikannut valuutakansia. Mä onnistuin jäljittämään hänet. Hän oli semi-eläkkeellä jo silloin, muuttanut Aulangolla ja mä soitin sitten hänelle ja hän kertoi sitten, miten hän tekee. Eli hän kuumentaa koko kannen ahjossa punahehkuseksi ja sitten hän kaasuhitsaa sen halkeaman umpeen. Ja sen jälkeen tämä kansi nostetaan semmoiseen keräämiseen laatikkoon,
suljetaan kansi ja sitten tää saa viikon rauhassa jäähtyä tää kansi. Kaikki hyvin siihen asti, kunnes mä kerron, että tää on muuten 90 senttiä pitkä tää kansi ja painaa yli 50 kiloa. Hän nosti kädet pystyyn, että ei onnistu. Et mietipä tämmöistä kantta, joka painaa yli 50 kiloa ja se on karpalonpunaisena hehkuu. Millä hän semmoisen nostaa sitten siihen keräämiseen laatikkoon? Minkälaisilla pihdeillä? Tekemätön paikka. Hän sanoi, että ei onnistu. No, en lannistunut siitä, etsin vielä sitten. Ja sitten löytyi Lahden kansityö. Ja sanoi, että he voi yrittää sitä. Ja sitten hän sanoi, että he kokeili nikkelipuikolla hitsata sitä. Ja sanoi, että se on muuten 8 milliä paksu se dekki. Vieläkin vaikka sitten on 4 milliä otettu pois. Ja sanoi, että siinä on vaan semmoinen juttu, että se näyttää se sauma hyvältä, mutta kun laittaa painetestiin, niin aina pulputtaa veden alla jostain. Että sinne jää joku huokona, mistä se pulputtaa ja vuotaa. Saat hän kokeilee vielä yhtä temppua, ja se lopulta onnistui, eli plasmaruiskutusta, samanlaista millä kampiaksen kauloja täytetään, jos ne on mennyt alimittaan eikä mistään saa uutta kampiakselia, niin kampiaksen kaulaa voidaan täyttää plasmaruiskutuksella, ja sillä systeemillä hän saa tämän paikattua. Mutta tämä jäi oikeastaan sitten siihen vaiheeseen, että tästä pitäisi ottaa vielä jonkunlainen siivu pois, oikaista tämä lopullisesti. Tämä jää sitten siihen, kun muuttui suunnitelmat. Nimittäin tutustuin sitten, kun firma muutti tähän halliin, missä nytkin ollaan 2014 syksyllä, niin tässä hallin toisessa päässä on semmoinen firma kuin FT Machine Shop, jota pyörittää Janne Kollaanus, ja hän kertoo, että hän on palutekniikkaan perehtynyt TKK:lla, teknisessä korkeakoulussa, ja siitä mulla alkoi raksuttaa. Heitin idean, että mitä jos suunniteltaisiin ja tehtäisiin alumiinivalusta ihan puhtaalta pöydältä uusi sylinterikansi tämmöiseen suoraan kahdeksikkoon, ja se jää sitten vähän itämään se asia. Että kyllä se periaatteessa olisi mahdollista. Mutta tietenkin se kansi täytyy ensin suunnitella. Mutta ei mennä siihen vielä. Tämä on todella edelleenkin, tämä on tässä vaiheessa, tämä on ihan vaan oikaisua vailla. Esittelen nyt tässä samalla sitten semmoisen mielenkiintoisen jutun, Buickin Turbulator-männän. Eli tässä on tämmöinen patti tässä männän päässä. Tässä on vähän sama idea kuin nykyään, jos on tasapäämäntä ja sitten palotilassa on semmoinen paljealue. Tässä on vähän sama idea. Eli tämä sitten laittaa palotilassa seoksen pyörteilemään ja siinä saadaan parempi palamistapahtuma, parempi liekkirintama, nopeampi palaminen, täydellisempi palaminen. Se tässä on ideana. Mä en tiedä sitten kuinka hyvin tämä oikeasti koskaan toimi, mutta tämä oli Buickin idea silloin, ja nämä oli kaikki näissä suorissa kaseissa oli tämmöiset, ainakin näissä isommissa oli tämmöiset männät. Painava kuin mikä. Ja männän tappi on tosi alhaalla. Näissä on sitten vielä neljä männänrengasta alun perin, mikä on nykyään aika tuntematon ratkaisu. Tässä on se outoa, että tämä mäntä on huomattavasti pienempi kuin tämä. En tiedä näkyykö se. Jos mä laitan toiseen reunaan tämän männän, niin näkee, että tämä palotila on paljon isompi. Tämä mäntä on noin 87 milliä ja tämä palotila on melkein 94 milliä halkasijaltaan. Et tulee mieleen, että onko silloin kun tämä 320 kuutiotuumainen on tullut markkinoille vuonna 1936, niin onko silloin ollut Buickin insinööreillä mielessä, että tästä voitaisiin tehdä joku suurempi versio vielä isommalla porauksella. Ja valmiiksi on tehty tämä sylinterikansi sitten
että se käy sen isommalle poraukselle myös? En tiedä. Enkä varmaan koskaan saa tietää. Sitten katsotaan vielä. Sitten oli vielä tämmöinen idea, että laitetaan injektorit, upotetaan tähän kanteen, että saadaan se mahdollisimman lähelle sitä venttiiliä, jolloin vielä se ruiskutusajankohdan säätäminen on helpompaa. Tämä nyt sitten jäi testaamatta, että onko tämä hyvä muutos, mutta tätä varten tehtiin sitten konestamossa tämmöiset messinkiset insertit, jotka sitten painettiin tänne kanteen liiman kanssa, koska ne menee vesitilan läpi, ja vaikka ne on niissä on tiukka puristussovitus, niin varmuudeksi laitettiin vielä liimat väliin, ettei tule mitään vesivuotoja sitten. Mutta tämmöinen tämä on. Ja sen lisäksi, että niitä huonoja puolia, sen lisäksi, että nämä on nämä siamilaiset imukanavat, mitkä haarautuu sitten täällä kannen sisällä vasta vierekkäisiin imuventtiileihin, ja ne sitten vähän niin kuin häiritsee toisiaan, koska siellä on tosissaan imuventtiilit on hetken aikaa yhtä aikaa auki. Niin toinen puute, mikä tässä on, niin on sitten tietysti tämä, että nämä imu- ja pakokanavat on samalla puolella. Eli tämä pako ihan turhaa lämmittää tätä imukanavaa. Läpihengittävä kansi olisi tietenkin niin kuin toiveessa, että imukanavat olisi eri puolella kuin pakokanavat. Se on se optimiratkaisu. Mutta joo, tämä on tätä hot roddingia. Niin kuin sanottu, hot roddingin periaatteisiin kuuluu jatkuva parantaminen, innovointi, pioneerityö, eli sellaisten ratkaisujen etsiminen, mitä muut ei ole vielä keksineet. Ja sitten on tämä hot rodding realismi, joka tarkoittaa, että voit varautua jatkuviin vastoinkäymisiin. Ja aina kun muutat yhtä kohtaa, saat muuttaa 7 muuta kohtaa. Se poikii aina lisää muutoksia, kun muutat yhtä kohtaa. Se on loputon suo. Ja realismiin kuuluu se, että monesti mennään huonompaan suuntaan, kun ollaan muuttamassa jotain omasta mielestä parempaan suuntaan. Ja sitten etsitään syytä, että miksi näin kävi. Ja toivottavasti löydetään joku teoria, miksi näin kävi. Mutta se kuuluu asiaan. Eiköhän tämä riitä tästä synterikannesta ja palataan taas seuraavan videon parissa. Moikka!